Moikka ja tervetuloa Visionäärin takahuoneen puolelle. Nyt on jo reilu vuosi mennyt siitä, kun aloitin Helsinki Design Schoolissa opiskelut ja kuten moni teistä jo tietää, tämä koulu on mennyt konkurssiin ja minulta jäi niin sanotusti koulu kesken. Ehdin kuitenkin käydä noin 90% tästä koulusta ja teen nyt sitten loppuun tämmöisiä videoita, mitä sitä tuli viime vuonna tehtyä. Meillä oli monenlaisia eri kursseja tämän kyseisen sisustussuunnittelijatutkinnon aikana, joka siis olisi kestänyt 1 vuoden. Ja yksi minulle tärkeimmistä oli sitten ArchiCAD. ArchiCAD on ammattitason suunnitteluohjelmisto. Se on tietomallinnusohjelmisto, englanniksi BIM, Building Information Modeling. Ja tämä mallinnus tarkoittaa sitä, että se on kattava ohjelmisto, joka pitää sisällään käytännössä rakennusten eliniän kaikki mahdolliset variaatiot, mitä siihen tarvitaan. Käytännössä se myös pitää simuloidun tilan, eli 3D-mallinnustilan, jossa voidaan sitten simuloida erilaisia tapahtumia sen itse kyseiseen rakennukseen tai mikä ikinä sitten se suunnittelukohde onkaan. ArchiCAD on hyvin hidas itse tekemään 3D-kuvia ja ehkä ei ole sen ohjelman tarkoitus niitä tehdä, vaan tarkoituksena on käyttää sitten toisten valmistajien ohjelmia tekemään sitten fotorealistisia kuvia. Enscape taitaa olla ykkösvaihtoehto ammattilaisilla. Se on maksullinen ja se ei ollut minulla sitten listalla, mutta olen käyttänyt ilmaista ohjelmaa, jonka nimi on Twinmotion. Se käyttää Unreal Engine moottoria sitten tässä varsinaisessa 3D-mallinnuksessa ja oli ihan toimiva, joskin jonkin verran bugeja on sitten valaistuksen ja eri materiaalien suhteen, joten niiden kanssa sitten joutuu jonkun verran kikkailemaan. Ja esittelen sen tässä videon loppupuolella, eli käyn sitten läpi, että miltä se näyttää, kun tämä Twinmotion otetaan käyttöön ArchiCADin kanssa, jos semmoinen teitä kiinnostaa. Mutta aloitetaan. Aloitetaan siitä, että kerron teille lyhyen sanan, mitä olisin tullut tekemään, jos sisustussuunnittelija painoisen firman olisin nyt perustanut, niin olisin luonut sitten omat verkkosivut tähän kyseiseen alaan ja sitten tehnyt myös sitten tänne vähän itselleni portfoliota, mitä on tullut tehtyä tähän asti. Ja olen kerännyt ne kaikki lopputyöt tämmöiseen omaan verkkosivuuni, jossa sitten on oma lyhyt historiaesittely itsestäni ja olen sitten tänne listannut näitä varsinaisia töitä. Saatan laittaa tämän jossakin vaiheessa julkaisuun, ellen sitten ole jo laittanut ennen tätä videon julkaisua, mutta nyt tällä hetkellä niin se on minulla sitten vaan täällä omassa käytössäni. Mutta kelaan tässä nyt sitten kohtaa, missä meillä on ArchiCADin päivä ja se on tässä. Ja mennään tosta vielä aiheeseen sisään. Ja meillä oli tosiaan 3 päivän ajan 2 eri opettajaa. Meillä oli Anna-Riina Alander ja sitten toisena meillä muistaakseni oli sitten Heidi Nalli. Molemmat ovat sisustusarkkitehtejä ja sen verran sanon, että kun luokassa on yli 30 oppilasta, mistä osa ei ole edes kovin nohevia tietokoneen käytön kanssa, niin siinä kohtaa sitten joudutaan hieman jarruttelemaan myös sitten sen, mitä aiotaan siitä kyseisestä aiheesta tai ohjelmasta opettaa, joten 3 päivän aikana niin emme ehtineet kuitenkaan kovin pitkälle, eli semmoinen pintaraapasu ja sen jälkeen sitten, jos halusi opetella lisää, niin se oli sitten tehtävä omalla ajallaan. Ja sitä tuli tehtyä. No, mutta näytän vaikka teille tässä, mitä tuli piirrettyä. Näytän vaikka nämä ohjelmastakin, mutta jos mennään tuonne alkuun, niin tuli sitten luovutettua 5 vai 6 paperia tässä oli, niin rakentelin sitten tämmöisen kohteen, tämä kyseinen kohde Ullanlinnassa ja sitten kalustin sitten tämän kyseisen kohteen oman näköisekseni ja sitten piirtelin sieltä, minkälainen keittiö siellä olisi ja sitten hieman mittasuhteita ja näitä oli sitten esitetty esimerkkityössä, niin sen takia sitten laitoin myös sitten siihen lopputyöhön. Se, mitä itse sitten tein sinne
mittojen lisäksi niin sitten rakentelin tämmöisiä alakattorakenteita, koska jotenkin tykkään epäsuorasta valaistuksesta ja tämä kyseinen kohde niin oli hyvin korkeat noi huonekorkeudet, joten se mahdollisti sitten tämmöisiä alakattorakenteita ja niitä sitten halusin myös haastaa tämä ArchiCAD-ohjelma heti alussa, koska olen käyttänyt ilmaisia ohjelmia sitten tekemään tämmöisiä alakattorakentajia ihan harrastusmielessäni omiin missä itse olen asunut, niin omiin asuntoihin harjoitellut, että miltä joku näyttäisi ja halusin sitten haastaa, että miten tämä toimii sitten tämmöisessä ammattitason ohjelmassa. Ja tässä onkin yksi kuva, niin missä sitten näkyy alakattorakenteita, niin siellä näkyy sitten tämmöisiä kattoholveja, mitä on sitten rakentanut siihen ja ihan on piirtänyt sitten hyvin tarkasti, että mikä on niin kuin korkeudet ja minkälaiset profiilit näihin kattoholveihin tulee. Mutta yritin parhaani mukaan sitten laittaa näitä ja tässä nyt näkyy sitten 3D-malleja, mitä sitten tuli tehtyä. Eli tässä kuvassa, missä näkyy nyt sitten tämä 3D-kuva tuosta kyseisestä kohteesta, niin tämä ei ole tehty ArchiCADilla, vaan Twinmotion-ohjelmalla. Ja siellä nyt näkyy sitten tätä epäsuoraa valaistusta ja hieman näitä holvirakenteita. Kyseessä on nyt sitten tämä varsinainen olohuonetila ja sitten tämmöinen ruokailutila tässä vieressä, jossa on apukeittiö. Voin näyttää tästä muutkin kuvat. Tästä näkyy hieman tarkemmin tämä kattoholvirakenne, mistä mainitsin, mitä tykkään. Eli rakensin sitten tänne tämmöisen alaslasketun katon ja siitä sitten epäsuoran valaistuksen. Ja aika hyvin sitten tämä Twinmotion-ohjelma osasi sen sinne rakentaa, mutta se vaati kyllä valtavasti insinöörimäistä etsimistyötä internetistä, eli että kuinka niin kuin materiaalit saadaan niin, että ne loistaa. Aika paljon semmoisia asioita, millä saada asiat toimimaan, niin ne pitää joko kalastella monesta eri lähteestä tai sitten vaan tietää ja kokeilla. Että alkuun niin on hyvin hidasta saada tietoon, että miten tietty valaistus toimii sitten näissä 3D-kuvissa, eli kokeilemisen ja yrittämisen ja erehdyksen kautta. Voi olla syy, minkä takia niitä ei ehkä sitten arkkitehdit kovin paljon ehkä tee. Mutta siinä oli toi keittiötila ja sitten tein vielä tämmöisen vaatehuone-kombon, eli tässä kyseessä sitten vanha makuuhuone jaetaan kahtia ja sinne rakennetaan vaatehuone niin kuin samaan makuuhuoneen yhteyteen, mutta tila oli niin iso, että siellä on mahdollisuus se tehdä ja sitten myös tänne makuuhuoneeseen tämmöinen kattoholvisysteemin sitten rakensin tässä tai piirsin ohjelmassa virtuaalisesti. Mutta semmoiset A3-kokoiset leiskat tuli tehtyä ja omasta mielestäni nyt ensitöikseen niin ihan mallikkaan näköisethän niistä tuli. Harmi, ettei ole vaan asiakasta, joka antaisi mielipiteensä. Mutta näytän teille nyt sitten, että miltä se näyttää tuolla ArchiCAD-ohjelmassa. Ja nyt tosiaan käytössä mulla on ArchiCADin versio 29. Tämä on nyt, taitaa olla edelleen se uusin. Vaihtui jossain vaiheessa viime vuonna. Ja tosta avataan. Ja olen käyttänyt ArchiCADia englanniksi ja suomeksi. Eli opettelin molemmat versiot. Koulussa se opeteltiin suomeksi, mutta halusin opetella se heti englanniksi, koska kun sä haet jotakin ohjeita sitten Googlesta tai YouTubesta, niin ne ei kyllä ole suomeksi, ne on sitten englanniksi. Ja ArchiCAD on, kun se on ammattitason ohjelma, niin valikoita on miljoona, siellä on hirveä määrä valikoita. Ja siinä kohtaa, kun sulla on suomenkielinen käyttöjärjestelmä siinä ohjelmassa ja sä katsot ohjevideota englanniksi, niin saatat vähän aikaa etsiä, että mikä valikko on mikäkin. Niin sen takia sitten yleensä teen sen päätöksen, että opettelen ohjelmat englanniksi enkä suomen kielellä. Joo, ja tosiaan niin kuin näkyy, niin 6 päivää on nyt jäljellä enää ArchiCAD
ArchiCADin käyttöön ja hieman haikea mieli, koska olisin ehkä halunnut pitää tämän työkalun omassa pakissani ja jos tässä tulee vielä projekteja, sivuprojekteja, mitä sitten tekee, eli edelleen sisustussuunnittelu on sitten sivuna mukana tässä omassa yrityksessä, mutta tietysti jos ohjelma lähtee nyt pois, niin sitten ei pääse tätä ohjelmaa sitten enää hyödyntämään sitten niissä muutamissa töissä, joita ehkä mahdollisesti olisi tuossa tullut. Mutta lähdetään liikkeelle, eli 2D-mallissa niin olin ottanut tosiaan ihan pohjan ja yrittänyt mahdollisimman paljon laittaa sitten näitä mittoja vähän liiankin kanssa, mutta tarkoitus oli sitten seinän paikkoja muutella ja lähteä niin kuin hahmottelemaan erilaisia pohjaratkaisuja, joten sen takia laitoin sitten hyvin paljon noita mittoja tonne, ja kun niitä oli kerran mahdollisuus laittaa, niin niitä sitten sinne itselleni sitten merkkailin. Ja mittojen sitten lisäksi tietysti tärkeimpänä se kaluste, eli päästiin harjoittelemaan tässä nyt sitten ensimmäistä kertaa asunnon kalustamista, ja näissä sitten kalustuksissa ehkä yllätys oli, että ArchiCAD-ohjelmisto itsessään niin ei pidä kovin isoa niin kuin inventaariota siitä, että minkälaisia varusteita siltä löytyy täältä omasta kirjastostaan. Eli se oli ehkä semmoinen iso yllätys, että hyvin kallis ohjelmisto, niin se sisäinen kirjasto, omia objekteja, mitä se tarjoaa, niin se on aika rajoitettu. Se, mikä on hyväksi, niin ArchiCADissa on, että jos otat jonkun keittiön kaapin täältä tai tiskikaapin, niin se on modulaarinen, eli sä voit valita, kun sä lähdet, niin sulla on asetuksia sitten hyvin paljon täällä sisällä. Eli kun lähdetään muuttamaan sitten sitä kaapin mallia, niin sun ei tarvitse etsiä erilaista kaappia, vaan saatat sen yhden pohjalle ja sitten voit lähteä muokkaamaan sitä haluamasi mukaan. Eli se on ArchiCADin niin kuin etu, eli sillä on tämmöisiä isoja yksittäisiä malleja, joita sitten voi lähteä muokkaamaan haluamasi mukaan. Sen takia ei tarvita sitten miljoonaa eri objektia. Mutta joka tapauksessa, jos haluat etsiä design-sohvia tai design-tuoleja tai mitä tahansa huonekaluja, niin alkuun niin se on hyvin opettelua. Pitää etsiä niin kuin minkälaisia kirjastoja on saatavilla internetistä ja mitkä on ilmaisia ja mitkä maksullisia. Ja hyvin nopeasti tulin huomaamaan, että aika moni on maksullisia, että semmoisia täysin ilmaisia kirjastoja, missä se varsinainen rakennettu objekti olisi todella hienon näköinen, niin niitä oli sitten kuitenkin vähän vähemmän. Eli vähän niin kuin rahastuksen makuhan siinä sitten taustalla on. Alright, siinä oli nyt sitten lyhyt paasaus ArchiCADin mallinnosta. Eli perusasiat onnistuu ihan tietysti loistavasti, eli seinien piirtämiset ja pohjapiirustukset, ei siinä mitään, ne onnistuu ja ne pystyy opettelemaan hyvin nopeasti ja ne sisältyi sitten, mitä opeteltiin koulussa. Se, mitä sitten itse opettelin, oli tämä juurikin nämä kattorakenteet, eli tässä näkyy sitten alakattopiirustukset ja täällä sitten näkyy tarkemmin, että minkälaisia alakattorakenteita ja korkoja sinne sitten olisi laadittu ja olen yrittänyt vähän katsoa sitten, mitä arkkitehdit piirtäisi omaan ja esimerkiksi oma asuntoon tuli iso remontti putkiremontin yhteydessä, niin mulla itse asiassa oli käytössä paljon oikeiden arkkitehtien sitten arkkitehtikuvia, niin pystyy vähän katselemaan, että miten asiat kuuluisi sitten merkata. Mutta siinä oli tuo asunto näin 2D, niin mä näytän sitten 3D. Ja 3D on sitten tässä ja tehdään vaikka sillä, että on tuossa kävelevä kaveri, niin mennään kävelemään tuonne asunnon sisään. Eli tässä on nyt sitten tämä kyseinen kohde ja niin kuin näkyy, niin tultiin eteisestä sisään tähän ja on tosiaan korkeat katot ja täällä varsinainen kattokorkeus sitten koko asunnossa niin on yhtä korkea joka paikassa. Ja olen nyt sitten tehnyt tässä esimerkiksi tähän kyseiseen eteiseen niin
tänne lähdin tekemään sitten tuommoisen alaslasketun katon ja tein tuommoiset kattoholvit tuohon eteiseen ja tarkoitus olisi, että sillä vähän valheellisesti näytetään, että se olisi tämmöinen ulkoilma kupu siellä päällä. Ei siellä siis semmoista ole, koska asunto on tämän asunnon päällä, vaan sitten valaistus näyttää siltä, että auringonvalo tulisi sieltä läpi. Mutta se valaistaa sitten muuten tämän asunnon keskellä oleva tyhjän eteisen. Ja jos tästä nyt katsotaan, niin näytän teille vaikka keittiön, minkälainen se tässä oli sivulla. Lähti kävely pois, niin pannaan kävely takaisin. Keittiö olisi heti täällä sitten sivulla ja ei nyt mitään ihmeellistä ehkä sen keittiön suhteen muuta kuin sitten tosiaan kattokorkeus edelleen niin hyvin valtava. Tuon oven takana tuossa olisi parveke ja sitten täällä on pikkuovia, missä sitten on pieniä tämmöisiä varastoja, eli hyllytilaa sitten siellä ovien takana. Sitten on makkari ja tänne tosiaan rakensin tämmöisen vaatehuoneen ja siellä sitten, no onko se nyt Walk-in Closet nimellä ja sitten makkari ja makkarin kanssa sitten rakensin tämän holvirakenteen ja tämä holvirakenne tosiaan on täysin suunniteltu niin, että kaikki jokainen yksityiskohta, mikä täällä on, niin yritin ne sitten dokumentoida niin, että listat ja mallit olisi niin kuin sitten piirrettynä ylös. Täällä itse asiassa näkyy myös sitten LED-lista, eli kyseinen lista on ihan sitten myös mallinnettu tänne 3D-maailmaan, ja tätä voidaan käyttää hyväksi sitten siellä Twinmotionissa, eli me voidaan valaista tämä kyseinen LED-lista materiaali sitten siellä, ja sillä saada sitten se valaistusefekti siellä toimimaan. Eli me ei tarvitse erikseen siellä Twinmotionin puolella lisätä loisteputkia tai LED-valoja. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin, niin näytän tuossa teille tuon apukeittiön. Kurkataan tuosta vaikka vielä, täällä löytyy sitten kylpyhuone, joka tietenkin on mallinnettu myös. Täällä oli tämmöinen puolipaneeli tai lasi kaakeliseinä, mutta hyvin näkyy tästäkin, kuinka korkeata tilaa on, eli tilaa löytyy sitten kattokorkeudesta, en mitään alaslaskettuja kattoja tänne lähtenyt tekemään. Ja sitten tuolla olisi vessa ton oven takana ja sitten tästä löytyy tämä kyseinen ruokailutila. Ja jostain syystä tykkään tämmöisistä isoista seinäkuvista, koko seinän kokoisista kuvista, niin tänne semmoisen suunnittelin ja se ehkä tuo vähän mielestäni avaruutta siihen. Tietysti riippuu kuvasta mikä on, mutta jos on tämmöinen ulkokuva, niin jotenkin mielestäni se tuo avaruutta siihen tilaan lisää, varsinkin jos se tila ei ole muuten kovin iso. Ja sitten apukeittiö, eli ei vesipisteitä täällä, mutta sitten kahvinkeittokone ja sitten astioille paljon tilaa, vähän laskentatilaa läpi, niin toimii sitten, vaikka keittiö on edelleen tuolla toisessa päässä, niin sitten tämä helpottaa hieman sitten sitä ateriointia, kun astiat on sentään lähellä. Ja sitten on tämä varsinainen päähuone ja Ullanlinnan asunnossa kun ollaan, niin sitten täältä on sitten näkymät kaivopuistoon ja on varmasti sitten asunnon mahdollisesti arvostetuin paikka. Ja kalustin sitten tänne muutaman sohvan ja sitten tämmöisen varsinaisen kaapiston rakensin ihan, eli tässä kaapistossa niin on ihan jokainen osa täällä niin on erikseen, eli nämä on tehty ihan, siitä voisi ottaa pylvää irti ja jokainen on niin kuin erikseen tähän rakennettu ja sillä sitten on tehnyt tuon kokonaisuuden. Tuli harjoiteltua samalla, että miltä se jonkun huonekalun suunnitteleminen tai rakentaminen, niin minkälainen prosessi se sitten olisi. Mutta siinä nyt on esimerkki sitten tämmöisestä kirjahyllystä tai tammesta tehty kunnollinen tämmöinen iso jykevä kirjahylly.
niin miten semmoisen saisi sitten mallinnettua, jos sen rakentaa täysin itse. Eli ei ole objekti, mitä haet, tai osa kaapeista on objektia tietysti, mutta muuten niin kuin hyllyrakenteet ja pylväät ja muut on sitten niin itse pitänyt sitten piirtää ja rakentaa tällä ArchiCAD-ohjelmalla. Eli semmoinen oli tämä 3D-malli. Mutta kun sanoin teille, että tosiaan en tehnyt tätä ainoana rakennuksena, niin suunnittelin sitten vähän erilaisen layoutin. Eli tässä keittiö pysyy täällä paikallaan, mutta sitten mitä jos tämä keittiö lähtisi täältä pois ja siirtyisikin olohuone tänne keittiöön. Eli tulisi vähän erilainen ratkaisu ja mahdollisesti se keittiö laitettaisiin sitten tänne, missä on nyt apukeittiö. Niin mennään katsomaan, mä näytän teille sitten, täältä mennään makuuhuoneen ikkunasta läpi, niin täällä takana onkin toinen talo. Eli täsmälleen sama kopio ulkorungosta, mutta sisäosat on erilaiset. Eli nyt sitten keittiö on hävinnyt tästä tilasta. Ja me päästään sitten katsomaan, että mitä on tapahtunut sitten varsinaisen keittiölle, eli makuuhuone. Ja sitten tämä varsinainen vaatekaappi on edelleen pysynyt samana, niin ei ole koskettu. Vessat ja pesutilat on pysynyt samana, mutta täällä on tullut sitten uutta. Eli nyt sitten ollaan tehty keittiö kokonaan tänne. Eli siirretty kokonaan se keittiö pois tuolta ja rakennettu se sitten tänne, missä oli ennen toi varsinainen ruokailutila. Eli ruokailutila on sitten siirtynyt täältä pois, mutta muuten tila on säilynyt samana, eli edelleen katto, alaslaskettu katto ja sitten epäsuora valaistus on säilytetty siellä samaan malliin. Mutta sitten meillä on kaikki tekniikka ja vesipisteet, meillä on uunit ja sitten astianpesukoneet on kaikki tuotu tähän keskelle tänne tilaan. Ja sitten ruokailutila on siirretty tänne niin sanottuun parhaimmalle paikalle tonne syvennykseen ja sitten tänne voisi tuoda sohvaa tai jos haluaa edelleen pitää jotain kirjaston tyyppistä, niin sitten kirjahyllyjä. Eli sitten olisi toinenlainen ratkaisu, missä tämä layout on muutettu niin päin, että keittiö on sitten siirtynyt tänne asunnon keskikohdalle. No, koska nämä seinät, mitä tässä takana näkyy, niin nämä on täysin irrotettavissa olevia seiniä, eli ei ole kantavia seiniä. Tästä koosta vähän näkyy, että tämä on kantava seinä. Niin suunnittelin vielä yhden erilaisen ja mennään katsoa se. Ja mennään vielä seuraavaan tästä. Ja tässä sitten keittiö on palautettu tänne omalle paikalle. Hieman erilaisia kuoseja on tässä käyttänyt tähän keittiöön, kun on alkanut rakentaa. Ja tässä sitten onkin poistanut kaikki seinät. Eli nyt sitten kun katsotaan, niin tästä huoneesta niin pääseekin koko tilaan käsiksi. Eli tästä tulisi nyt sitten se uusi käytännössä tila. Eli kun takatila niin muuttuisikin makuuhuoneeksi. Voi olla outo ratkaisu, mutta halusin pyöritellä näitä eri. Oli ensimmäinen kuitenkin iso ArchiCAD-työ, niin halusin pyöritellä erilaisia ja sitten tehdä lopuksi päätöksen, että minkä valitsen sitten palautettavaksi materiaaliksi. Ja tässä sitten rakensin pienen baarin tänne ja tämä olisi vähän ehkä sitten tämmöinen seurustelutila, ehkä hieman kolkko, kun ei ole vielä tauluja tai muuta seinällä, mutta ideana on, että tässä olisi sitten isompi tämmöinen vieraiden viihdytysalue ja sitten jos se paras paikka olikin täällä sivussa, niin se olisikin nyt sitten suojattu täällä makuuhuoneeksi, eli sitten sulla olisikin aitiopaikalla oma sänky. Et jos tässäkin nämä ikkunat on se arvostetuin paikka, niin menisit illalla nukkumaan ja aamulla heräisit sen asunnon kaikista parhaimmasta paikasta, niin ehkä tässä oli ajatus, että sitten jos vaikka joku haluaisi palkita itseään eikä ehkä vieraita, niin sitten tekisi tästä paikasta sitten makuuhuoneen. Ja tässä ratkaisussa sitten rakensin sen vaatehuoneen tänne sängyn takahuoneeseen, eli täällä on sitten vaatehuone, walk-in closetti täällä sängyn takana. Ehkä tilallisesti ja
koollisesti niin ei ehkä se järkevin ratkaisu, mutta tulipahan nyt sitten tämmöinenkin tähän piirrettyä. Mutta isona tilana tietysti tämä toinen tila niin oli aika miellyttävän kokoinen, eli sinänsä ajattelisi, että miksikäs ei, jos haluaa sitten isomman tilan vieraiden viihdyttämistä varten. Ja sitten rakensin vielä oma oven tänne, eli sitten se makuuhuone olisi sitten suljettu, täysin suljettu. Vaikkakin voidaan kyseenalaistaa, että kuinka paljon ääntä nämä lasiseinät sitten pitävät. Jos vieressä on juhlat, niin ei välttämättä kyllä tällä puolella nukutuksi saa, mutta ehkä se ei ole tarkoituskaan. Noin, mutta siinä. Ja jos nyt sitten katsotaan, niin näytän teille, niin tein vielä yhden ja saan tuosta hiiren toimimaan, niin näitä tuli sitten tehtyä 4 kappaletta tässä, niin kuin näkyy. Niin. Mutta viimeisen niin en sitten enää lähtenyt tekemään, että se on aika samannäköinen kuin ensimmäinen ja siihen sitten päädyin, niin en sitä sitten enempää näytä. Mutta se, mikä tuossa sanon, niin jotenkin tässä heti alkuun niin tuli semmoinen tarve, että jos tekee erilaisia keittiöitä tai ratkaisuja, niin sitten olisi hyvä olla semmoinen kuin esittelytila tai esittelyhuone. Ja olen ehkä alkanut sitä tekemään. Tein tässä sen ja sitten kaikissa muissakin töissä. Ja kun meillä on tämmöinen keittiötila, niin ongelma tämmöisessä, että jos olisin nyt alkanut tätä tekemään työkseni, niin haluaisin kyllä 3D:nä näyttää asiakkaalle näitä, koska siinä se näkyy kaikkein selkein. Ja voi olla, että esimerkiksi vaikka ei tarvitse vielä tässä näyttää varsinaista värejä tai loppumateriaalia tai kuoseja, vaan se voisi olla ihan niin kuin hyvin semmoinen, kunhan siinä näkyy ne asiat, mitä sinne on tulossa. Mutta 3D-malli antaa kuitenkin sitten sen tilavaikutelman siihen, se on se tärkeä asia. Niin ongelma on siinä, että jos se tilat on rakennettu ahtaisiin paikkoihin, niin miten sä näytät täällä 3D-malleissa sitä tilaa? Sulla on seinät vähän tiellä koko ajan ja tämmöinenkin keittiö, niin kyllä se nyt sieltä näkee, mutta koko ajan vähän seinät on siellä täällä esillä. Niin mun ratkaisu sitten oli se, joka tässä vähän itse tuli, niin mä rakensin tämmöisiä showroomeja sitten. Eli tämä kyseinen showroom on sitten vaan alue, missä sulla on useampi eri tila, missä sä sitten näytät näitä rakennelmia. Eli täällä sä voit sitten erikseen rakentaa erilaisia keittiöitä. Ja sitten sä voit näitä näyttää sille asiakkaalle. Eli tällä tavalla pystyt itse sitten, ja myös itselle siinä suunnitteluvaiheessa, mikä näyttäisi omaa silmään hyvältä, tietysti asiakkaallehan nämä suunnitellaan, mutta pystyisi toteuttamaan erilaisia ratkaisuja, ja täällä kun ei tarvitse pitää kaikkia seiniä, niin sitten tästä tulee helpommin tämä showroom-vaikutelma. Että tänne kun lähtee sitten liikkumaan 3D-mallissa, niin onhan tämä vähän niin kuin sitten olisi jossakin messukeskuksessa kävelemässä, niin pystyisi sitten katselemaan näitä eri huoneita ja katsomaan, että mitä se sisustussuunnittelija tai arkkitehti oikeasti on suunnitellut ja mikä miellyttää silmään. Niin sinänsä kyllä tästä 3D ja sitten tämmöisestä tilamallinnuksesta ja siellä liikkumisesta, niin kyllä tämä olisi varmaan ollut semmoinen niin kuin oma intohimo ehkä sitten tässä sisustussuunnittelija-ammatissa, että pystyisi sitten tarjoamaan tämmöisen palvelun. Täällä nyt näkyy esimerkiksi sitten keittiörakenne, missä se keittiö on kokonaan tuotu tänne kyseiseen tilaan. Ja ensimmäisenä ei ole ihan hirveästi panostettu näihin varsinaisiin materiaaleihin siellä, että siellä on käytännössä vaan niin kuin kaapistojen paikat valmiina. Ja sitten kun on saatu jotain ideaa, että mitä ne voisi olla, niin sitten voitaisiin suunnitella se varsinainen vähän tarkempi keittiö, niin sitten meillä olisi jo vähän niin kuin modernimpaa ja siellä olisi vähän erilaista yläkaappia ja se malli niin kuin alkaisi sitten hahmottua. Niin tästä sitten se asiakas pystyisi jo, jos ei sillä alkuun ollut edes omia mielipiteitä, niin kun se näkee useamman, niin se pystyisi jo sanomaan sitten, että tosta mä tykkäsin ja tosta mä en tykännyt. Niin sitten siitä tulisi luultavasti se lopputulos semmoinen, että se miellyttää sitä asiakasta. Se, että onko tämä mahdollisuus tehdä siinä niin sanotusti bisneksen kannalta, koska sitten kun lähtee rakentamaan näitä, niin aikaahan siinä menee ja
onko se sitten semmoinen, että se vaikuttaa niin paljon hintaa, että hinnasta tulisi niin kova, että ei kukaan maksaisi, niin se tietysti jo voi olla syy, että näitä ei sitten ehkä kuitenkaan ihan välttämättä tehtäisi ainakaan siihen alhimpaan hintaan, eli sitten asiakas joutuisi maksaa siitä, jos se haluaa sitten tarkempia ja useampia näitä 3D-malleja nähdä. Mutta siinä kun kokemus karttuu, niin mitä enemmän näitä tekee, niin tietysti pitää ymmärtää se, että suunnittelisi sitä nopeammin näitä sitten rakentaa, että se ei välttämättä kuitenkaan vie niin paljon aikaa. Mutta siinä oli se, eli tämmöinen iso työ tuli tehty, ja nämä kaikki, kun tuli tähän ArchiCADiin iskettyä nämä kaikki rakennukset ja suunnitelmaboksit, niin sen jälkeen ArchiCAD rupesi vähän yskähtelemään, kun käskin sitä generoimaan fotokuvia näistä, niin tuli vähän turha raskas tehtyä tästä, kun lähti vähän niin sanotusti lapasesta toi suunnittelu, mutta tällä tavalla tykkäsin tästä kopioida saman kohteen ja tehdä monta eri vaihtoehtoa, koska siinä ei tarvinnut sitä vanhaa sitten niin kuin purkaa pois, eli se teki sen, että sitten oli helppo vaan lähteä rakentamaan seuraavaa kohdetta ja jättää se alkuperäinen sinne, ja tämmöisen sitten tässä näkyy, missä vaihtoehdot on A, B, C ja D sitten, miten itselleni sitten mallin sinne. Ja siitä on helppo sitten pujahtaa tuonne mallin sisään, niin näyttää sitten asiakkaalle että mitä sitten erilaisia vaihtoehtoja olisi mahdollisuus toteuttaa. No mutta hyvä, siinä oli ArchiCADin. Mä näytän nyt teille sen Twinmotionin, kun lupasin sen. Ja se on tosiaan täysin oma ohjelma, ja se pyörittää sitten tämän 3D-grafiikan näytönohjaajan kortin kautta, ja vaatii myös sen, että tietokoneessa pitää näytönohjaajan kortti olla. Ja itsellä on tämmöinen vähän niin kuin tehopeliläppäri, ja tarkoittaa sitä, että siinä on sekä hyvä prosessori että hyvä näytönohjaaja, niin hyödyn sitten siitä, että tämä ohjelma käyttää sitä näytönohjainta siihen grafiikan pyörittämiseen. Hyvin raskaita nämä on edelleen, ja se, että kannattaako näitä kuinka paljon sitten tehdä ammattilaiskäytössä, niin en tiedä, mutta itse nyt haastoin sitten myös sen, että mitä näillä voi tehdä, niin tutustuin hyvin paljon ja sitten yritin opetella, että saa ainakin sen kokonaiskuvan sitten, että kannattaako kuinka paljon sitten varsinaisesti siihen bisneksessä lähteä näitä tekemään. Mutta otan tuosta nyt ihan, mä näytän alusta asti tämän, niin pääsette näkemään. Eli täällä ArchiCADissa niin käytetään pluginia, joka toimii sitten tiedonsiirtona tämän Twinmotionin ja sitten ArchiCADin välillä. Se on nimeltään Datasmith, tämä plugini, ja se tekee sen, että tämä Twinmotion tunnistaa automaattisesti, kun se avataan, kohta näytän teille, niin se tunnistaa tämän ArchiCAD-ohjelman, että se on ajossa, ja se tunnistaa, mikä projekti sulla on auki. Ja sä voit tehdä sitten tämmöisen importin sille, ja se luo tämmöisen linkin näiden ohjelmistojen välille. Ja sitten tämä plugini, mikä ArchiCADiin asennetaan, niin se pystyy automaattisesti päivittämään. Se käytännössä puskee sen datan sitten tähän Twinmotionille, ja tämä Twinmotion rakentaa sen 3D-mallin tämän ArchiCAD-mallin mukaan. Eli se tuo kaikki objektit, seinät, joka ikisen sohvan, sohvatyynyn, kaikki mahdolliset, niin se tuo ne tänne Twinmotionin ohjelmaan, ja sitten se lähtee renderoimaan sen varsinaisen koko 3D-materiaalin sen mukaisesti. Joskus se bugaa niin, että se ArchiCADin materiaali, kun se tulee tänne Twinmotioniin, niin se on vaikka läpinäkyvä tai se ei tunnista sitä. Tai sitten esimerkiksi valaistus on joskus bugaa, eli joku ikkuna saattaa loistaa kuin aurinko, se materiaali siinä syystä tai toisesta, ja sitten siihen ei oikeasti mikään korjaus auta muu kuin sitten tuoda se malli uudelleen. Mutta katsotaan miten käy. Tässä on nyt uusi versio tullut Twinmotionissa, eli en ole tätä vielä edes ladannut, niin katsotaan, kokeillaan tästä nyt ladata ekan kerran. Otan täältä nämä tämmöiset defaultti pois. No, näytän tässä on Twinmotion, ja vedänpäs itteni tuolta sivuun, niin en ole tiellä. Twinmotionin ikkuna tässä, ja se on tämmöinen aavikko, no jotain lattia-laattaa toi on, mutta se näyttää aavikolta. Niin tämmöinen ala se on, ja tänne me sitten kohta tuodaan toi meidän kohde. Ja sitten te näette, kun se tänne rakentuu.
niin tuolta otetaan alhaalta, laitetaan nämä rinnakkain, niin näette, mitä täällä tapahtuu käytännössä. No ei tarvi olla noin isoja, eikä me tarvita tota. Tuolta otetaan importti. Ja nyt me avattiin, se tunnisti tämän kyseisen kohteen täältä näin, eli direct linkki sanoo, että kyseessä on tämä Kapteenikadun kohde, niin kuin mulla on tuolla auki, se on ihan oikein. Me halutaan pitää kaikki hierarkia, mitä siellä on, jotta me sitten voidaan niihin objekteihin koskea, jos on tarve. Ja sitten valaistus, niin ei käytetä nyt alkuperäistä, vaan otetaan sieltä tämän Twinmotionin oma, että se muuttaa defaultiksi ne, ja sitten se saattaa korjata sen, että se ei ihan yhtäkkiä hulluksi piirrä vaikka valaistuja seiniä, että ne loistaa sieltä talojen läpi. Niin katsotaan mitä käy, ja sitten me laitetaan käytännössä vaan tosta, että import, ja importti aktivoituu ArchiCADissa aina 3D-mallis mukana, eli me mennään tänne 3D:lle, ja nyt meidän pitää sitten aktivoida tänne se plugini, minkä sanoin, eli mennään täältä apuikkunoihin ja tuodaan täältä Datasmith. Tossa on noin Datasmithin napit. Ja sitten tosta me painetaan Synchronize Direct Link, eli nyt se lähettää sitten se datan tuohon pluginin kautta tuommoiseen direct linkkiin, ja siitä sitten tämä nappaa tämä Twinmotionin reaaliaikaisesti se data ja lähtee rakentaa sitä, niin painetaan tosta, niin näette mitä tapahtuu. Kohta lähtee raksutus ensin ArchiCADin puolella ja kohta lähtee sitten Twinmotionin puolella. Sieltä lähtee ja sinne aavikolle tulee meidän kohteet. No niin, sinne se rakensi ja mennään nyt katsoa miltä näyttää keittiö sitten toisella ohjelmalla. Eli tässä näette nyt miltä se näyttää täällä ArchiCADissa. Ja nyt jos mennään samaan keittiöön sitten tämän Twinmotionin kannalta, niin huomaatte, että on pikkusen eroa täällä. Eli materiaalit näkyy täysin eri tavalla ja sitten valaistus hoitaa sen, että valaistus on oikeasti mukana tässä 3D-renderointiohjelmassa. Eli sitten auringonvalo, kun ei ole sisätilossa, niin lähtee tuolta sitten renderoitumaan mukaan ja se tekee tietysti tästä paljon elävämmän tästä kuvasta. Ja jos pitäisi miettiä, että kumpaa näyttää asiakkaalle, niin no, en ole ihan varma. ArchiCAD se näyttää sen tarkan kuvan sieltä ja tämä rupeaa näyttää sitten jo vähän ehkä semmoiselta, no, valitsisin ehkä sitten, että riippuen kohteesta, että mitä näyttää millekin asiakkaalle. Ja vähän siitä, että minkälainen se varsinainen materiaalisapluna on, että mitä siellä pitää esitellä. Mutta on se hienon näköinen ja kyllä se niin kuin, ArchiCAD on tämmöinen terävä, niin kuin arkkitehdin niin kuin ohjelman pitää ollakin ja sitten tämä Twinmotion niin sitten tekee tämmöisen pehmennyksen siihen päälle ja tuo ehkä vähän sitten semmoisen realistisemman vaikutelman. Mutta ehkä vähän semmoinen piirrosmainen vaikutelma ehkä siihen kuitenkin tulee, vai mitä olette mieltä? No käydään katsoa miltä talon sisällä näyttää, mennään vertailun mukaan, niin tuodaan nyt molemmat sitten. Liike on vähän erilainen näissä, pitää tottua, että osaa liikkua molemmilla. Niin. No katsotaan jostakin täältä yläkulmasta, niin jos mennään katsomaan miltä se Twinmotionilla näyttää. Niin. Jos pitäisi olla semmoinen adjektiivi, niin tämä Twinmotion näyttää mukavammalta. Se rupeaa jo näyttää, että siellä voisi olla kiva olla siellä sisällä. Niin siinä nyt on teille vertailukohta ja on siis asiat on siellä paikallaan, missä ne on molemmissa järjestelmissä. Siitä ei ole kyse, mutta sitten
se materiaalit ja sitten se niin kuin tekstuurit, niin ne muuttaa täysin muotoa. Ja jos täällä nyt katsotaan vaikka sohvan tekstuuria, niin onhan tämä sohvan tekstuuri nyt aika hieno tässä Twinmotionissa. Jos verrataan tähän ArchiCADiin, niin onhan se tommonen, no on siinäkin tekstuuri, mutta tässä kun sitten toi valaistus vielä tulee mukana, auringonvalo tonne, niin kyllä se tekee siitä elävännemmän. Ja on ehkä sitten, jos voisin kuvitella, että asiakas, mitä se tykkäisi katsoa, niin kyllä se varmaan tämmöistä 3D-ohjelman Twinmotionia tykkäisi sitten seurata. Eli semmonen, ja koitetaan laittaa, pitäisikö meidän laittaa katto päälle, niin näette sitten, miten toi auringonvalo oikeasti siivilöityy täältä ikkunoiden läpi, mennään vähän kauemmaksi, niin pannaan tosta vaikka niin kuin kuva tohon seis ja sitten mennään laittaa katto päälle, niin tämäkin on ihan hieno efekti sitten, kun voi esitellä, miten toi aurinko tulee tuolta. Niin mennään täältä ArchiCADiin ja pannaan tosta nyt katto päälle ja päivitetään, niin se pitäisi piirtää sen katon tähän Twinmotioniin. Scene Material, katsotaan mitä sieltä, en tiedä mikä se olisi ollut. Noin, niin nyt saatiin sitten, ei ole valaistustoiminnassa tuolla ylhäällä, mutta on toi auringonvalo ja se mitä me sitten voidaan tehdä, kun otetaan kuvia tai ilmeisesti ammattilaiset, kun ne ottaa näitä kuvia, niin me voidaan sitä aurinkoa liikuttaa. Eli täällä on time of the day ja sitten täällä on vielä toi, että mikä on toi akseli sille auringolle. Ja me voidaan lähteä liikuttelemaan sitä aurinkoa tuolla taivaalla ja luoda varjoja. Ja nämä on tietysti sitten semmoisia asioita, että näistä saadaan niin kuin tehtyä niitä hienoja otoksia, koska kyllä se auringon liike siellä huoneessa ilman niitä valojakin, niin sillä me saadaan sitä tunnelmaa luotua sinne. Vai mitä sanotte? Eli sitten kun otetaan niitä kuvia sille loppuasiakkaalle, että tältä se näyttää, niin se valo on kyllä todella tärkeä. Ja se kertoo myös sitten sen, että miltä se varsinainen miltä se tila tuntuu. Miltä se tila tuntuu aamulla ja miltä se tila tuntuu, kun aurinko laskee pois. Niin miltä se tila tuntuu sitten, kun tulee yö. Ja tämä on nyt sitten se kohta, tämä yö. Eli mä yritin kovasti harjoitella sitten valaistusta ja yöolosuhteita. Ja niin kuin nyt huomasitte, täällä valoja palaa jonkin verran, mutta en ole säätänyt yhtään. Eli nyt sitten esimerkiksi tästä eteenpäin alkaisi spottivalojen säädöt. Sitten meidän pitäisi aloittaa säätää näitä varsinaisia holvivaloja tuolta. Ja jokaista valoa pitää niin kuin erikseen muutella ja se on aika työlästä. Eli semmoista nopeata keinoa niin kuin tällä, mitä nyt itse olen ehtinyt tässä vuoden aikana tehdä, niin en ole löytänyt. Eli valaistuksen suhteen sitten, kun lähdetään niin kuin hiomaan sitä, että se näyttää valaistuksen suhteen hyvältä. Ja kun mulla oli niitä kuvia tuossa, mitä esitin täällä, katsotaan tuosta. Eli siinä vaiheessa, kun saadaan joku tämmöinen kuva aikaiseksi, niin voin sanoa, että olen käyttänyt muutaman tunnin aikaa siitä, että valaistus on juuri tuollainen. Että kattoholvit on loistaa tuolla ja se valo ei tule mistään materiaalin läpi. Mä näytän teille, miten täällä säädetään esimerkiksi valoja tai miten niitä voi aktivoida, vaikka täällä nämä holvivalot, niin näytän teille muutaman jipon, mitä olen itse oppinut tässä. Niin täällä löytyy tosiaan tämä LED-nauha täältä sisältä ja tämä LED-nauha niin on ihan tarkoituksella siis oikeasti laittanut tänne, koska tämän voi nyt aktivoida, eli me voidaan antaa tälle materiaali täällä Twinmotionin puolella, eli kaikki materiaalit, mitkä tulee tuolta ArchiCADista, niin sä voit muuttaa niiden materiaalia Twinmotionissa itsessään, eli sä voit vaihtaa materiaalia. Tai sä voit tuoda uusia objekteja. Sä voit vaikka tuoda ilman pöytää kokonaan rakennukseen tai huonekaluja, ja sitten sä voit täyttää sen rakennuksen huonekalulla Twinmotionilla. Eli käyttää Twinmotionin katalogia, ja se itse asiassa oli aika hyvä, koska Twinmotionilla on huomattavasti enemmän sitä erilaisia, vaikka
vaikka kasvillisuus, niin ArchiCADissa on ehkä 5 kasvia. No Twinmotionissa on joku 300, niin sitten sä varmaan käytät mieluummin Twinmotionia ja sillä teet esimerkiksi vaikka jonkun pihasuunnitelman, niin sä tuot ArchiCADilla sen tyhjän pihan sinne ja sitten Twinmotionilla poimitat sinne niitä kasveja. Lisäksi niissä Twinmotionin kasveissa on animaatio, ne heiluu tuulessa ja ne on ihan pieni asia, mutta se tuo sitä immersiota siihen kuvaan, kun sitten asiakkaalle näitä näyttää. Mutta mä näytän teille, miten saa. Laitetaan toi vaikka isommaksi tuohon, niin näette tässä. Niin tuodaan tuosta materiaali library ja sitten näytän teille vaikka esimerkiksi, tuossa on jotain kasvillisuus. Ja täällä on sitten puskia tai puita tai ruohoa tai tuosta kun mä otan puun, niin tästä näette, kattokaa mikä määrä täällä on. Siinä saa suomipoika miettiä, että mikä on se suomalainen koivu tuolla tai kuusi, kun nämä on kaikki englanninkielen nimellä ja paljon jenkkiläisiä nimiä. Niin. Mutta on, täällä on ja siellä, ja nämä on kaikki 3D-malleja. Mä teen toisen videon myöhemmin, niin mä oon näitä käyttöön, niin mä näytän siinä. Niin nämä tulee 3D-malleja, ne on ihan aidon näköisiä ja jos ArchiCADista tuot, niin se on niin kuin olisit leikannut kartonkipaperista niin kuin yhden näinpäin ja toisen näinpäin ja laitat ne yhteen, niin siinä on se puu. Se on se 3D-efekti, minkä toi ArchiCAD antaa sulle. No, mutta täältä materiaalista me etsitään neon. Ja tästä neonista sitten valitaan vaikka toi 2. Ja sitten me voidaan ottaa tuolta tuommoinen paint bucketti ja etsiä täältä oikea kohta. Ja tosta saadaan kiinni toi. Niin nyt me ollaan isketty siihen nyt valo. Eli nyt se loistaa. Tehtiin tuommoinen loistava materiaali siitä. Glowing materiaalia. Sitten me voidaan vielä laittaa sille sitä tehoa, valita tosta, niin voidaan laittaa sinne tämmönen luminance glow vielä päälle. Että sitten se lähtee valaisemaan tolleen. Ei laita paljon, laitetaan sinne ihan vaikka minimi tommonen, vaikka 500 nittiä. Ja nyt sitten se valaisee, ja jos en väärin ymmärrä, niin joka ikinen näistä valoista, koska se oli sama, se tunnistaa, että ne on samaa niin kuin materiaalia, niin ne kaikki muuttu. Myös täällä makuuhuoneen puolella, niin tämäkin lähti loistamaan täällä. Eli yhdellä kerralla niin kaikki lähti loistamaan. Ja nyt sitten, jos mä peruutan ulos, niin näin vielä loista tuolla, koska se ei osaa piirtää sitä tällä nykyisellä renderointimoottorilla. Mutta jos mä valitsen täältä renderointimoottoriksi Ray Tracingin, eli mennään tosta, pannaan vähän pienemmäksi noin, ja sitten mä valitsen täältä Path Tracer, joka on Ray Tracingin, aito Ray Tracing. Nyt on tämmöinen lumeni, joka ei osaa sitä, että se valo pomppii sitten. Tämä Path Tracer on sitten oikeasti, että se mallintaa oikeasti, miten se valonsäde lähtee pomppimaan. Et jos me laitetaan se päälle, niin sitten se lähtee tekemään sitä varsinaista valon mallinnusta, kuinka se lähtee kimpoilemaan suolla. Ja se sitten tekee sen aidon efektin, että se valo, mikä ikinä epäsuorasti on, niin se lähtee loistamaan tuolla. Ja tämä on sitten eri asetuksia. Tämän pystyy laittamaan, tämä high on niin kuin nyt korkea, mutta jos mä näytän tässä detailinä, niin samples per pixel on 256. Se on tuossa kohtaa nyt se pykälä ja sä voit vetää sen tonne. Ja siinä kohtaa kestää varmaan viikko, että se rakentaa sen kuvan. Eli se on kuinka monta pientä pikseliä tuossa on, missä se laskee, että osuuko siihen valo ja millä teholla se valo siihen pikseliin osuu. Vähän luin internetistä, että yli 500 jälkeen niin se ei enää hirveästi vaikuta, että ei kannata. Max bounces tässä niin tarkoittaa sitä, että kuinka monta kertaa se yksittäinen valonsäde kimpoo pinnasta. Se on nyt 10, eli 10 kertaa se kimpoilee tuossa kuvassa ja siitä tulee mitä enemmän niitä on, niin sitä enemmän tietysti se valo pomppii tuolla seinissä ja lattioon ja niin kuin osuu. Mutta siinä se nyt on. Me nähdään hassusti tonne toisen talon sisään. Ei kun itse asiassa ei näe, kun ne on peilinä, loistaa takaisin nuo ikkunat meille.
Mutta sillä tavalla nyt saatiin toi kattokuvut tai toi holvit tuolta valaisemaan ja tätä tekniikkaa on käyttänyt sitten, kun on luonut sitten nämä mallikuvat sitten sinne kouluun. Mutta jotta me saadaan tämä kokonaisuus toimimaan, niin tämähän ei riitä, vaan sitten meidän pitää kaikki nämä kaapistot ja muut korjata tuolta kuntoon. Eli nythän meillä täällä kaappien sisällä ja ylhäällä noi loisteputket tuolla tai spotit loistaa ihan hirveän kuumana tuolla katossa, niin noin pitäisi kaikki sitten korjata tuolta. Otetaan tuosta vielä yksi kuva vähän kauempaa, niin katsotaan mitä se tästä piirtää. Niin tässä on nyt sitten varmaan sitten se sisustussuunnittelijan tai sisustusarkkitehdin se kulma- ja kompastuskivikin myös on tämä odottaminen. Eli mullakin on nyt hyvin tehokas tietokone ja silti tämä kestää, kun sä teet näitä kuvia. Ja jos sulla on vähän heikompi, niin sä odotat 5 minuuttia yhtä kuvaa. Niin kun sä ajattelet sitä kokonaissuoritusta, että sä teet paljon kuvia ja rupeat esittelemään jonkun PowerPoint-esityksen sille asiakkaalle, niin sulla voi kestää koko päivä tehdä pelkästään näitä kuvia, niin mä voin ymmärtää, että ehkä sisustussuunnittelijat, se ei ole niillä ensimmäisenä mielessä, että ne haluaa niitä tehdä, ja jos ne haluaa niitä tehdä, niin sitä pyydetään oma palkka, eli sitten käytännössä sisustussuunnittelijat laittaa siihen semmoisen lisämaksun, että jos halutaan sitten näitä 3D-kuvia tehdä. Mutta mahdollista se on, ja kyllä niistä hienoja kuvia saa, jos jaksaa odottaa ja koneessa löytää tehoa, niin kyllähän niistä hienoja kuvia saa. Mutta enemmän tärkeämpää mulla on se, että sä pääset täällä paikan päällä kävelemään ja sä pääset täällä niin kuin fiilistelemään, että miltä se näyttää. Sulle tulee sinne olo, kun sä sille asiakkaalle näytät, että tältä se näyttäisi, kun sä täällä kävelisit, ja se saattaa sitten paljastaa myös sen, kun se asiakas sanoo, että no tosta mä en tykkää, että olipa ahistava kokemus tai olipas tossa vähän tilaa, että miksi se on noin, ja sitten voisi sanoa, että no mutta itse halusit sen siihen näin ja sitten tältä se näyttää. Niin kyllä tämä tämmöinen niin kuin tilantunne ja täällä liikkuminen, niin tämä olisi ehkä sitten se palkitsevin osuus, ei ne fotorealistiset kuvat. Joo, siinäpä se. Eli tällä tavalla nyt sitten on yhdistelty 2 eri ohjelmaa, ArchiCAD ja sitten tämä Twinmotion yhteen. Ja nyt tosiaan ArchiCAD multa loppuu sen käyttö tässä muutaman päivän kuluttua, ja sen jälkeen sitten mä en enää pääse näitä myöskään Twinmotionissa näyttämään, kun ArchiCAD ei enää toimi taustalla, niin nämä on nyt sitten viimeisiä hetkiä, kun pystyn näitä sitten vielä tässä itsekin katselemaan. Ehkä hieman haikea mieli tulee, kun on näihin kuitenkin aika monta tuntia tullut aherrettua, että on sitten lähtenyt tekemään nämä kaikki sitten tänne ja päässyt tekemään näitä koulutehtäviä ja sitten tietysti ihan opiskelemaan hirveän määrän näitä aiheita tuolta internetistä. Voin sanoa, että on tullut sitten kaikenlaisia dokumentteja ja videokoulutuksia kyllä kulutettua. Mutta eniten aikaa menee kyllä sit siihen, että opettelee, että minkä takia jonkun valikon takana ei tapahdu toi ja mikä valikko ylipäätänsä on mikäkin, niin kyllä siihen alussa menee aikaa. Mutta semmoinen. Nyt aletaan olemaan valmiina ja pannaan pakettiin tämä kohde. Ja mulla on vielä esittelyssä tulossa toinen, vielä rajumpi kohde, ja esittelen vielä senkin sitten ArchiCADin ja sitten tämä Twinmotionissa itse asiassa siinä on käyttänyt sitten ArchiCADin omaa renderointia, voin käydä vähän sitä näyttää. Ja sitten on tehnyt pihatöitä ja sitten näitä pihasuunnitelmia, niin siinä on käyttänyt sitten Twinmotionia ja käyttänyt näitä kasveja ja puita. Ja näytän sitten teille, se näyttää käytännössä ihan semmoiselta, en sano liveltä, mutta semmoiselta kuin videopelissä olisi, niin siellä jos jotain ihmishahmoja on tai muita, niin ne vähän liikkuu ja puut vähän heiluu siellä, niin se on ihan aidon tuntunen sitten, kun sitä katsoo livenä. Sitä on ihan niin kuin mukava seurata. Niin siitä saa kyllä aika hyvin semmoisen sitten tunnelman, jos haluaa vaikka pihasuunnitelmaa tehdä. Ja
Niin näytän teille sitten semmoisenkin, teen sen sitten tässä omana videona. Mutta nyt minun on aika kiittää tästä ja en tiedä kuinka paljon sitten jatkuu tämä ArchiCADin käyttö. No, voi olla, että on muitakin parempia ohjelmia sitten yrittäjälle, joka lähtee yksin liikkeelle kuin ArchiCAD. ArchiCAD on vähän kuin massiivisen 100 ihmisen firman ohjelma yrittää itse ottaa käyttöön, niin voin sanoa, että siitä kun vaikka kuinka paljon sitä käyttää, niin yksin käytät ehkä 10%, mitä se tarjoaa. Eli sen verran massiivisesta ohjelmasta on kyse, mutta ajattelin sen niin päin, että kun sen nyt opettelin ja jos tässä olisin oikeasti lähtenyt sitä täysillä käyttää, niin sitten kun tarviin apua arkkitehdeiltä, vaikka mittaamaan rakennelujuuslaskelmia tai LVI:tä tai sähköä, niin sitten se ehkä auttaisi, jos näillä firmalla olisi myös ArchiCAD käytössä, niin sitten olisi sama tavallaan alusta, niin se helpottaa sitten sitä yhteistyötä sitten näiden eri toimijoiden, eri yritysten välillä. Mutta semmoinen oli Arin ensimmäinen ArchiCAD-työ ja ensimmäinen palautus. Ja katsotaan, mitä ArchiCADin kanssa sitten käy. Jääkö se unholaan vai vieläkö se tuonne työkalupakkiin sitten, jos ei nyt, niin sitten myöhemmin tulee. Mutta tällä hetkellä ei kyllä 2600 € kyllä lähden sijoittamaan tähän ArchiCADiin. Mutta kiitoksia seurasta ja ensi video sitten luultavasti onkin seuraava ArchiCADin aihe, niin näytän teille toisen kohteen ja saatan valita siitä 2, eli sisä- ja sitten tuon piha-alueen vielä erikseen, niin voi olla, että tulee 2 erillistä videota vielä lisää. Mutta kiitoksia seurasta ja palataanpa seuraavassa videossa. Moikka kaikki!